Päivää! Nyt pelaamme Minecraftia. Noin. Ja me aloitamme menemällä Minecraft-kansioon. Näin. Ja sitten odotamme vain. Odotamme. Noin. Login. Todellakin. Siis, no niin, menemme siis. Näin. Yksin peli. Perut. Asetukset. Videoasetukset. Valitettavasti tässä menee jonkun verran aikaa vielä. Anteeksi viityksen. Hieno, nopea. Valmis. Yksin peli. Käydään ensin Pixel Art Kylässä. Tämän maailman taidatte olla jo nähnyt Super Mario Fan 767 videoissa tämän maailman. Se on aika monessa videossa, kyllä. Laskeudutaan nätisti tähän. Noin. Anteeksi tämä hidastus. Mutta. Näin. Noin ja siinä on risti. Se oli tosi vaikea. Näin. Todellakin siis tämän maailman taidatte olla nähnyt Super Mario Fan 767 videoissa. Nimittäin tämä maailma on lähetetty minulle sähköpostissa. Noin. Anteeksi tämä ruskea villa, en tiedä miksi pidän tätä villaa. Tai siis juuri tämän väristä. Se oli tämän aika hidas kone. Anteeksi tämä hidastus. Mutta kyllä tämä tästä vielä. Tosin vaihdan kyllä kohta maailmaa varmaan. Mutta. Asiasta toiseen. Olette siis varmaan katsonut Super Mario Fan 767 videoita. Suosittelen myös Latexin Masasta. Hänellä on kanssa Minecraft-videoita niin kuin Super Mario Fan 767. Ja muistakaa, minä olen Joonaks 666, Saukkonen 5, kanavan nimi, oma tehty logo ja näin. No, siitä tuli. Hyvin alla. Ei ollut mikään näyttön. Mennäänpäs katsomaan maisemia. Siinä on Hitler. Tehdäänpäs näin. Ja mennään kiusaamaan Hitleriä. Minnekäs katos tuolla. Elikkä siis, tässä on siis Hitleri. Olette varmaan kuulleet hänestä. Veikkaisin. Adolf Hitler. Noin. Nyt se on vampyyri.
Nyt näytän teille kivan sketsin. Tai sellaisen kivan jutun. Mennäänpäs tästä alas. Klikataan blokki. Täältä mennään tunnelista. Pientä hidastusta anteeksi vain. Ja sisällä ollaan. Aivan mahtavaa, eikö? Tämä se siis on. Nessin, vanhan Nessin sisältö. Mennäänpäs ulos. Noin. Noin, blokki takaisin. Nyt näytän teille kivan jutun. Mennäänpäs tästä ohitse. Näin, että... Joo. Kuunnelkaapa. Rikoin vahingossa sen. Nyt laitan sitten uuden napin siihen. Nappi. Otetaan täältä nappi. Tämän tilaan. Nappi. Noin. Noin, nyt laitan napin takaisin. Ja kuunnelkaa. Valitettavasti se ei toiminut. Joo, mennäänpäs tämän meidän päätalon sisälle. Näytän teille yhden kivan jutun. Sillä viisi. Mennäänpäs tästä sisälle. Kuten näette, seinä on täynnä maalauksia. Mutta kun kävelen maalausten läpi, pääsen salahuoneeseen. Ja pääsen takaisin olohuoneeseen. Se oli salaovi. Nyt minä menen nukkumaan. Otetaan taas punaista villaa. Mennään tekemään tästä vampyyri. Noin. Oho. Noin. Nyt se on vampyyri. Tuossa on iso ankka. Iso ankka. Joku, mikä se oli? Donald. Ei, mikä? Niin, kun se oli joku sellainen huono. Ja tuossa on minun tekemäni. En edes yhtään tiedä, mikä se on. Tehdään siitäkin vampyyri. No kyllä on kun tämän tehdä. Hampaat. Otetaan hampaat sit pois. Näin. No,